3-0 tylyt lukemat, mitä sanot ottelusta? Alussa väitsemme ennen kaikkea henkisesti pieneksi ja tietysti kun meidän ykkös- ja kakkospakki oli poissa, niin se oli semmoinen isku, että meidän pelitapa, varsinkin tämä 60 minuutin paine edellyttää sitä, että me saadaan myöskin omasta päästä niin kuin helpot syötöt yksinkertaisesti haettua myös kiertokeikot vauhdilla. Siihen ei kyetty tänään alussa. Sen jälkeen pelihän tasoittui ja jos tätä sarjaa katsotaan, niin tämähän ratkesi niin, mistä mä oon koko ajan sanonut. Järjestelmä antoi kotiedun, mä kysyn miksi, ja sitten te voitte kaikki laskea tämä jäähyjen tasapaino. Se oli järkyttävää. Näihin kahteen aikaan, siellähän se energia meni. Meillä oli silti vielä kotona mahdollisuus voittaa. Sillanpää, Salmu, yksi pomppu tonne noin. Se on jääkiekkoa. Mutta mua hävettää suomalaisen kiekkomiehenä näiden etujen antaminen, jos me tätä peliä halutaan kehittää. Sitten jos nämä Vuoriset ja Järvelät haluaa niin sitä omaa juttuaan kehittää, niin kieltäkää Tammisen ja kumppania kokonaan toimimasta. Sehän tässä tämä koko sanoma on ollut. Suomalaisessa jääkiekossa on oikeat ja väärät, Sommanen ja Tamminen kuuluu niihin väärin, ja tämä koko järjestelmä lyö hirvittävän poikittaista. Kuka tuonne Pohjanmaalle katsoo, mikä buumi siellä on saanut aikaiseksi. Saisiko nämä oikeat jätkät joskus jonkun buumin aikaiseksi? Ei todellakaan. Mua hävettää siis tämän tyyppinen etujen antaminen, 4-kertainen budjetti, 100-kertaiset perinteet, siihen vielä annetaan sitten kotiedot ja tuomarien. My God. Eikö tänään kuitenkin 3-0, aika selvä peli? Se on 7. peli, niin kuin mä sanoin. Jos tää olisi ollut meillä kotona, niin se olisi ollut ihan sama laulu. Soki alkaa pikkuhiljaa alkaa ymmärtää kiekko. Monta peliä oot pelannut? Ootko koskaan pelannut? Ei todellakaan, joo. Tästä on kysymys. Siitä on kysymys. Mitä aiot tehdä jatkossa? Anteeksi. Mitä aiot tehdä jatkossa? Mun sopimus loppuu, mä lähden huomenna tyttären luo Lontooseen, jatkaa vaimon kanssa sieltä Portugaliin, lyödään viikkopalloa ja mietitään. Mä sanon 3 tarjousta, mä katon rauhassa, että jääkiekossa jatkaisin joka tapauksessa. Kiitoksia. Kiitos.